tänään meillä on semmoinen asia, minkä mä oon halunnut tehdä jo kauan aikaa. Elikkä meillä ei ollut kameravalvontaa tässä tallin tykönä, että ovet on lukossa ja kaikki tämmönen, mutta me halutaan saada kameravalvonta tänne. Elikkä nyt meillä on 2 kilpa-autoa täällä tallissa, niin me halutaan varmistua siitä, että meillä on hyvä valvontajärjestelmä täällä. Ja sitten semmonen, mikä mulla on yksi semmonen, mä oon miettinyt, että me halutaan talliin kuvaahan sillä lailla, että jos meillä joskus tapahtuu täällä jotain, niin me pystytään näkemään sitten, että mitä täällä tallissa tapahtuu. Elikkä justiin tämmöisiä tilanteita, kun mä tai Teijo lyön pää johonkin tai tämmöistä, niin jos me pystytään käyttämään sitä videomateriaalia YouTube-videoissa, niin se voisi olla ihan hauska. Ja sitten, että saadaan pihalle hyvä järjestelmä. Niin, VSP, eli Vieskan sähköpalvelu, niin niillä on kameraa myynnissä, niin käydään kahtoo sieltä semmoinen joku kamerapaketti. Varmasti Tommi osaa kertoa, että minkälainen se pitää olla. Niin saadaan meille hyvät kamerasysteemit tänne sitten. Koska ne kannattaa hommata. Nykypäivänä ei tiedä, minkälaisia ihmisiä on liikkeellä ja sitten niitä joku varastaa tai tekee pahuutta, niin sen takia ne kannattaa hommata. Nyt lähdetään käymään kylillä. Mulla on tosi likainen takki. Ai vitsi, tiedätkö muuten mitä? Mulla on näitä useampi. Tää on se likainen takki. Mä käyn vaihtaa sisällä toisen takia ja sitten me mennään. Yksi asia Ylivieskassa on hyvä, että täällä on oikeasti paljon palaveluja. Nyt me ollaan täällä. Vieskan sähköpalvelu. Käydäänpä kysyen Tommilta, että löytyisikö sitä joku kamera meille. Tai uskoisin mä, että sitä löytyy. Hyvää päivää. Moro moro. Tämä on sen verran poistettu, että mä oon kuitenkin Tommille onneksi soittanut, että ollaan tulossa käymään kahtoon kameroja. Elikkä me päätettiin semmonen juttu, että me halutaan talliin saada kamerajärjestelmä. Mm-hmm. Ja meillähän on siinä niinkö semmonen, mitä oli ajatuksena niin, että siihen pitäisi saada pari kameraa, elikkä talliin ja sitten ulos. Mm-hmm. No sehän on simppeli homma, katsotaanpa tästä. Sehän lähtee siitä aina rakentuun tämä, että hommataan tämä tallen, niin sehän on tämmönen niinkö pienimmillään niinkö digiboksin kokoinen laatikko. Se menee sillä, että on neliporttinen 8-16-32. Eli se tarkoittaa sitä, että montako siihen niin saa kameraa. Niin, maksimissa. Ja vähempikin voi laittaa, niin sullehan piisaisi tämä nelonen nyt. Kyllä. 4 saa siihen ja sä sanoit, että 1 ulos ja 1 sisälle. Kyllä. Kyllä, joo. Kameroitahan on sitten joka lähtöön näitä runkoja on tämä putkityyppinen ja sitten on tämä niin sanottu dome. Ja jalakoja sitten saa seinään kattoon aivan mihin vaan värkättyä kiinni. Sitten mä yleensä kysyn tässä vaiheessa heti näitähän on niinkö hintaluokaltaan niin halapoja ja taivas vaan rajana, että niinkö jos ajatellaan, että haluatko halavat, keskitasoa vai hyvät, niin pystyy vähän niinkö kuutioimaan, että minkälainen se käyttö on. No nohan nyt varmasti, hei mä haluan siihen tarttua, että tietääköhän meidän katsojat enää, että mikä on digiboksi sitten, kun aika monta vuotta kun niitä on ollut. Se voi Googleen laittaa sitten. niin sieltä tulee semmoinen. Mutta siis joo, elikkä siis en mä tiedä, siis sillä lailla se on justiin selkeä, että siinä näkee, että jos joku tulee pihalle, niin pitää se niin saisi selvää, että kuka siinä on. Että semmoinen joku keskitaso, mutta sillä lailla, että kun mäkin olen ajatellut kahtonut niitä yleensä niin kaikkia videoita ja sitten tulee niitä, että tunnistatko tästä tämän henkilön. Ne on semmoisia perunalaatuisia, mutta nykyään kun katsoo, niin näyttää olevan oikeasti ihan hyvä laatu. Kyllä, se on nykyään niin halapakin kamera, niin sehän on kuvanlaajulleen niin huippu. Että sinähän on menty niin valovuosi eteenpäin. Niin se tulee jo automaattisesti niin hyvä. Että siinä on muita ominaisuuksia, pimiässä näkemistä ja ne kuvausetäisyydet sitten. Sitten, että mitä pitempi kuvausetäisyys, niin vaaditaan aina parempi kamera ja optiikka ja muuta, niin siinä se hinta sitten niin kuin tulee ja määräytyy. Niin, ja sitten tietysti, jos haluaa, niin kuin tässäkin, jos haluaa katsoa, niin näkyy näitä kaikenlaisia viivoja ja neliöitä ja muita, niin jos pannaan vähän rahaa enempi siihen, niin saadaan kaikkia hälytysviivoja, kävijälaskureita, henkilön tunnistuksia, auton tunnistuksia, kohteen rekisterinumeron kaikkia niin ylös ja dataa ja muuta, niin siinäkin se hinta sitten niin ja se mitä mä muuten ajattelinkin, niin koska vakuutusyhtiö kysyy multa, sitä kun mä kysyin tarjousta niin kotivakuutuksen tai tuon, niin kysyi, että jos on kamerajärjestelmä, niin siitä sai alennusta. Kyllä, se on just että niin. Sinänsä niin jopa järkevä sijoitus. Kyllä. Ja mä haluan saada sen varkaan kiinni, jos mulla joku joskus tulee. Kyllä. Ei sinne kukaan tule, mä päästän koirat pihalle. Kyllä. Mutta siis joo, eli tosiaan koko kaikki käy sisälle ja ulos. Kaikki käy sisälle ja ulos, niin se ei ole mitään, että suojaluokat on sillä lailla. Niin nyt se lähdetään kuutioimaan siitä juurikin siitä
laitusta ja tarpeista, niin tuon mä sulle laittasin tuosta tuon. Ja tuota, sisällehän tuota, niin siinä on kuvausetäisyydet, sulla puhutaan, että maks 20 metriä. Joo, on. Ihan maks 10 metriä, kun seinä tulee vastaan. Niin, siinä tulee se seinä, joo. Seinä, niin siihen lähtisin tuota, laittaa seinä kiinni, kiellä tämmöisen Dome-tyyppisen tuota, niin kamera ja tuota, niin sä varmaan sieltä ihan kohtuulaatukuvaa haluat, niin 4 megapikselin kennolla ja säätyvä optiikka. Eli sä pystyt ihan... Niin, zoomaa niin, ja niin. Se sillä, että se on jäykässä kamerassa on digitaalinen se zoomaus, eli sehän kuvanlaatu niin huononee, kun sä et zoomaa. Mm. Mutta sitten kun on säätyvä optiikka, niin kuvanlaatuhan ei huonone, kun sä et zoomaa. Mm. Vaan sillä ihan linssi liikkuu oikeasti niin. Siellä. Digikamerassa niin. Oli optinen zoomi ja digitaalinen zoomi. Niin, juurikin nämä, jotka tietää, mikä on digikamera. Niin, taas mentiin tähän, että mikä on vanha. Niin, tuommoisen myisi siihen ja tuota, melkein laittaisi samaa uloskin. Siinä on ulkona se hyvä puoli, nyt kun on laajat pihat, mutta jos sä haluat vaikka tarkemmin jotain liittymää kuvaa, niin, joo, niin sä voit zoomata sitä niin siihen liittymään. Nimenomaan jos haluat vaikka rekkari ylös ja muut hirveän laajalla kuvauskulmalla on kohtuu vaikea saada niin rekkaria kuitenkin pimiässä. Mutta sitten aina kun mennään pikkusen lähemmäs, niin se tulee helpommin. Niin samanlainen. Eikä tarvitse tehdä semmoista erillistä tötteryä siihen tienlaitaan, missä se kamera on sillä näin, että ei, se pystyy sitä seinästä jopa kuvaamaan. Kyllä. Ja niillähän niin pystyy sitten, kun sä liität verkkoon tämän näin, sähän näet kännykällä, kaikilla tietokoneilla pääset mistä vaan kiinni siihen. Ja sitten tuota, sähän saat semmoisen pienen, kevyen rikkarin tästä, eli rikosilmoitin järjestelmä, jos sä paat kameran liiketutkan päälle ja tuota... Sä paat hälytykset, että sulla push-ilmoitus tulee kännykkäänkö liikettä näkyy. Niin jos se yöllä rupeaa pärryyttää, niin voi käydä katsoa, että... naapuri kahtumaan, niin, että mitä niin, se niin. Tai sitten, jos et sä aivan kaikesta halua, niin sä voit rajata sinne kuvaa jonkun alueen, että jos tuohon joku menee, niin se silloin hälyttää. Niin, joo. Että kyllä. Se ei aivan kaikesta liikkeestä ota ja näin, niin siinä on valtavasti mahdollisuuksia. Kyllä. Ja kaikki on suomenkieliset valikot kaikki ja selkiät ja näette sen osaa kyllä käyttää. Se on varmaan semmoinen, että siis on helppo, kun sä osaat sanoa, että mikä on oikea, niin jos me laitetaan tuommoiset, niin sittenhän ne pitäisi vähän niin kuin saada paikalle, niin sitä voi melkein sitten, kun ne on meillä käytössä, niin katsoa, että minkälaista niistä tulee. Kyllä. Ja sittenhän tässä on sekin, että kun meille tulee talliin, niin siis tuo on niin kuin tallen niin samalla. Kyllä. No niin. Eli sitten tosiaan voidaan katsoa sitä, että jos meillä ei olekaan se kamera päälle jotakin siistiä tapahtuu, niin pystytään ottaa esimerkiksi eilen vähän hitsasi siinä, niin mulla sitten palaa semmoinen tyröksimöykky, mikä oli semmoisen pahavilaatikon siellä, niin senkin olisi voinut saada videolle, jos olisi ollut nuot. Mutta nytpä ne on tarkoitus laittaa, niin jos laittaa, no onko se siis niin selkeä, että periaatteessa ei tarvitse nuo kaksi kameraa, pitääkö sinne olla joku kaapeli välissä? Kaapeli välissä, plug joo. And play, kumpaankin päähän kiinni ja homma toimii. Se on helppo. Se on helppo. Noniin. Katsotaan tämmöstä. Kyllä. Asennus tulee myöhemmin, mutta saatiin tää tallennimisajan laittaa tämä kahtuva meille hyvä paikka sille. Koska sitten kun tulee asentaa, niin mä haluan tietää, että minkä mittaiset ne piuhat mulle tulee. Niin mä otin sen takia tämän matkan. Näytetäänpä työkalu. Elikkä kytkiakseli, niin mikä oli alkuperäisenä aatoksena, että meille tulee, niin oli semmonen, että se oli 15 millisellä keskireijällä. Mutta nyt meille tulikin 12 millinen, kun löytyi suoraan Samsungilta tehtuilta hyllystä semmonen. Niin Juha keksi, että laitetaan 2 pulttia tällai tuonne ja sitten tehtiin tämmönen ulosvetotyökalu. Ja siitä muutaman kerran naputti, niin se tuli pois. Ei ollut hommana mikään. Nyt laitetaan oikea silmälaakeri paikalle ja me päästään kasaan koko voimaasiirto viimeisen kerran ennen kuin se otetaan seuraavan kerran auki. Mitä itse? Ihan jees. Joo. Töissä kiirettävien. No kyllä siellä on. 50% kun puuttuu työvoimasta, niin se vähän pitää kiinni. Mitä sitten teette? Ai, ainakin on tullut kamerat. Niin vaan tullakaan enää. Nyt on kuule semmonen homma, että kuule niin... Nyt jää kiinni, kun... Mika soittaa niin sisältä, että se on tuo. Miksi te tee mitään? No niin, näppästäpä kytkin paikalle. Mulla on tepinaattori 6x5 homma. Onko näin? Joo. Mikä on 6x5? Sepultata paikalle.
Putsata. Putsata. Ei saakeli. Eikö se ole 6-5? No ei oo. No paljon se on? 0,5-5. No se on niin. Se on sen verran just. Pikku putsi vaan siihen, niin se on hyvä. Pikku putsi. Joko startataan kohta? Kohta. Vaan ne liimat niihin reikki. Eikö me käytetään pultit pois sitten? Ai. Tenasi. Ei se sieltä sitten pahaa. Nyt on kuule semmonen, että tässä virmassa ei enää kuule kirjata elimen momenttia, vaan mitä? Mitä rikki? Ei. On niin kalliita kiristettäviä osia. Paljonko vetään tämmönen pultti? M8-12.9. Kato, mulla on täällä puhelimessa semmonen lista. Suosikeisa. Tämä on itse asiassa Vestas-ajoilta mulla jäänyt tänne. M8-12.92. Voi. 12.9 Black on 33 minuuttia. Niin. Uskalletaanko mitään niluja? Uskalta. Te ei ole uskalta. Kyllä. Elikkä mä en pysty edes tällä pyörittämään sitä. Tätä isompi avo. Mihin loppuu se? 2/6. Yeah. Ja seuraava momentti vaan meillä alkaa 4/2, mutta kun pyörähyttää vähän takaisinpäin, niin se on just oikea. Mähän sanoit, että säävirmassa ei enää mitään tehdä sinne päin. Heti seuraavana niin käsimomentti. Vedät 2/6 silleen ja ähkäsyn päälle. Sitten 1/4 menee poikki tuo varsi tuosta. Mitä te teette? Ruoan. Korjataan remonttia. Tuonne piti vaihtaa suhtimiin tiivistet, niin otetaan nuo tuki pois. Nyt kasaa sitten vaihtaa sinne ne tiivisteet. Joo. Siihen oli tieten tullut joku työkalu. Sitten me kirjattiin kaikki polttoainelinjat. Ja... ei, kaikki oli siinä polttoainelinjat. Kaikki linjat. Kaikki linjat. Haetaan sieltä. Meni vähän liian helposti. Ulaas sykäs. Joo. Okei. Okay. Pitää sanoa tuohon tuo pieni. Mitä sitten tehdään? En tiedä. Okei. Okay. Okei, okay, teki jännittää. Sä vähän kohotit sitä. Mitä tohtii sä? Mikä tuo on? Ei me tiedetä. Entä tiedä? Miksi teillä on tommonen? Tää saa ihmisen. Ei kyllä me... kyllä me jätetään tää homma jollekin muulle. Mä oon kyllä paljon irrottanut mitä tiivistä. Mitä tällä tehdään? Laitetaan uusi tiivis. Siis mitä tällä tehdään? Ei. No neuvo jos sä oot tehnyt. Kato. Tää teidän muittenkin oppia tämän. Ei. Tää on saksalaista. Nyt on kyllä semmosia työkaluja, mitä ei meidän pajasta löydy. Joo, mä luulen, että me saadaan kyllä enemmän tuhua aikaa, jos me ruvetaan. Napsuu halakin s***a, eikö kerkiä? Niinkö? Ei, äppu napsuu, tämä ei kuulu tausta. Joo, täällä on sama.
Käreet napsuu. Sä jokki nyt voi vaan nuin vaan lähteä. Meillä on tässä päivän kiinnostavia aihe, elikkä mikä tää oli? Suuttimien tiivisteen vaihto. Täällä on tämmöset tiivisteet. Semmoset otetaan poikkeen. Ai, ai kun selkeä. Pitääkö tuonne lyötäkin rasua vai tuota, meteleekö menee? Kartio ulospäin. Sitten tähän tämmönen dille. Pitäisikö tää niinkö mennä tämän niinkö tuonne johonkin asti? Tiivisteurahan asti. Nyt se on siinä. Meiltä ei puutu enää kuin ne uudet tiivisteet. Missä on ne uudet tiivisteet? Mä otin ne pois. Hyvä. Ja tuo meni tuohon tiivisteurahan asti. Hyvä. Muita nokkia ei saa sitä missään nimessä kutsuta. Luki jokin ohojasärjestä. Niihin ei saa koskea. Kyllä mä sormella pyörän. Toivottavasti ne etu koskaan. Siis tuosta ympäriltä. Niin joo joo, mutta näitä päätyjä ei saa. En mä sinne koske. Katoppa, niin tämä pitäisi mennä näin. Tässä on tää dille. Jaa, nyt se meni tuonne. Ja nyt se on tuonne holo. Nytkö tää veitään tää täältä pois? Kumpi otetaan ensin? Mun se otetaan pois sitten. Mä luulisin ainakin näin, mutta ei välttämättä. Ei sillä varmaan periaatteessa väliä. Ootappa. Pitäisikö se sitä vähän siitä? Se kyllä pitäis varmaan sitä paikalla. Ja sitten sitä pitää samalla pyörittää näin. Nyt voit käyttää vaikka ylhäällä ja katsoa, että lähtikö tulee oikein. Sitä pois siihen. Mitä se siinä on? Joo. Mä uskon, että siinä on mitään muuta kuin... Se on siellä eikä missään muualla. Näin, tämmönen se varmaan pitää olla. Niin se on. Aina oppii uutta. Hienot tämmösiä Bossin työkaluja piti tilata. Laitteet on kunnos. Tääkin on aika tarkka, se ei mene tuo syvemmälle. Sitä ei niinkö liian syvälle saa. Oliko meillä... Ui, oi, oi. Meinaako alaselkä? Ei oo optimaalinen työasento. Tuolla on tiivisteet. Sun pitäis hommata meille tuota niin... Satulajakkarat ja... Jalakojen päälle, eikä ole alle semmoinen pehemuke. Semmoisia... Semmoinen, tiedätkö, semmoinen matto, mikä kun sä istut, niin sä voit sitten siinä katsomaan. Niin, sama. Joo. Ja sitten kuulemma pitäisi niin joka toimistotyöntekijällä olla semmoinen kävelymatto tuossa. Niin sitä mä just sitä kävelymattoa mä tarkoitan. Joo. Semmoinen pitää olla kaikille. 6 000 sähköpöytä ja sitten se kävelymatto sinne alle. Ja... Juuri näin. No otapa mä otan täältä tämä tiviste. Elikkä tässä on uusi... Suuttimen tiiviste. Vanhat otettiin jo edelliskerrannassa pois. Täällä on tämmönen kiilamainen holkki, jolla vedetään ja tiivistetään. Sitten tuo tuonne niin oikeaa urahan. Tämä laitetaan tänne ensin. Tämä on nyt laitettu, mutta tässä on tämmönen kiilamainen työkalu, joka tuikataan tänne näin ikkeästi. Sen jälkeen laitetaan tämä uusi tiiviste tuohon. Ja sitten on tämmönen Bossi työkalu. Sillä työnnetään se tuonne oikeaan väliin. Ja sen jälkeen tällä pyöritetään vähän ja veetään samalla. Niin se on siellä. Siellä nyt te tiiviisti tuolla oikeassa välissä. Se on valaks. Sitten vielä kolon. Sitten on kaikki. Itse maestro on kameran takana, joka on tehnyt asennukset, niin mä en ollut se, vaan Viljami laittoi. Yllättävänkin helppo homma. Oikeilla työkaluilla. Kun on työkalut. Kun on oikeat työkalut, niin se rupeaa onnistumaan. Ja sitten kun oli Marttiinin kaverina, niin auttoi kyllä tosi paljon. Nyt ei lähdetä muihin hommiin. Käsky kävi. Nämä saisi tuiketa vaan paikalle, katsokko ne vissiin vähän, mä en tiedä oikein, että laajeneekö ne vaan mitään, että kannattaisikohan ne vasta laittaa ne toisetkin vasta sitten myöhemmin, niin ne sitten katossa on heti tuikatossa. Se ei oo kyllä hommana mikään laittaa niitä paikalleen, niin ehkä jopa niin. Tekee sitten. Laitetaan paikalle. No niin. Marttini, laitetaan paikalleen nuo, mitä käytettiin pois. Saa tuiketa sinne. Laitapa niin mä Viljami kuvaan tämä. Marttini. Mä katsoin kelekkavideo, se oli hyvää ja siellä oli hyvää vitsiä teillä molemmilla. Liikaa. Mä en se oli vielä ihan sikaa hyvää video mun mielestä. Mä en oo vielä kahtunut. Ai tuliko eilen uusi Viljami
YouTube. Tuli. Ja mä katsoin siellä, se oli tosi hyvä. Se oli sitä kelekkisosta. Eikö Mara ole kattonut? En oo. Siis ihan vähän aikaa, ehkä 3 minuuttia kerkesin kahtoa, niin sitten mä lähdin tänne. Mulla kävi sillä... Metsamanilta tuli uusi video, niin Mara vaihtui. Niin. Mutta me ollaan tullut tällä viikolla joka ilta, niin mä en ole kerennyt kahtoa salattuja eläimiäkin. Niin. Marttiini kyllä kahtoi yhtenä ilta. Niin kahtoinkin, mutta sä sanoit, että ne oli vanhoja jaksoja. Ne oli kyllä viime viikon jakso. Oliko? Joo, sehän oli mukava. Hetkinen, menikö ne nuiso solokanaan pohoja? Ei, ne on vielä painunut. Ne sehän oli yllättävän mukava päivä siellä. Se on, kun me ollaan Williamin kanssa retkellä, niin meillä on aina kiva. Eikä ole niin? Eikä ole mennyt mihinkään tympeille retkille lähettäisikö. Niin, ja aina on mukavaa, kun me ollaan. Eikö? Niin en mä kuulu, mitä sä jotakin. Mitä sä sanoit? Että aina on mukavaa, kun me ollaan mukana. Niin se on. Menikö se pohoja? Meni. Missä se momentti on vai? En mä tiedä. Kärkkäiseltä se ainakin osti semmosen, niin olettaisi, että meillä pitäisi olla semmoinen. Uusi Kärkkäiseltä. Ehippäseen, niin mä teen tähän semmoisen tiukan lopetukseen, että ei tule tunnin pätkää jokkelle, niin sehän aina tekee jotenkin näin. Ai lopetun. Niin, meinkö mä ehtii sitä ja sitten sä teet sen? No ei sieltä, mä nyt sammutan. Joo. Hei hei. Hei hei. No mutta oliko joku järjestys? Oh. Keskeltä. Tuo. Ei. Tuo. Tuo on tyyli. Sä painat ne käsin kuitenkin pohjaan. Joo. Niin pohjaanko ne meni? Joo. On tuo sillä aika hyvä. Niinkö ei tarvitse tuossakin, niin kyllähän nuo vetäis varmaan käsin paljon lujemmin. Mä kerron seuraava ja seuraava ohje. Joku puolikierros. Niin joo, se on joku. 90 astetta. Mä en tiedä kuinka tiukkaa menee, niin pitäisikö käyttää räikällä. Siis mitä ei... Niin, ai jos on näin pitkä varsiko. Mä en tiedä yhtä, kuinka tiukka se sitten on niinkö. Ei sinne niitä voi silläkin vetää. Mutta saako, niin, saako tällä vettä tällä itse auaimella? Niin sitä mä en sijaittu, mutta kyllä sä saat. Eikä se niin tiukkaan mene. Menee se aika tiukka. 45 astetta. Siinä. Eikö se ole aika lailla, että pikkuräikällä sillä on niinkö... Se on siinä! Terällä. No niin, sitten vaan suhtimen tiuhaksi kiinni, niin se on siinä. Tää onko mukava, kun katsoo oikeat pohjat, niin ne tulee niinkö... Ei tarvi eppäillä. Ei tarvi eppäillä. Oliko tää tästä? Eikö ollut tästä? Häh? Eikö ollut tästä? Ollenko siinä voi lukiakin? Dinger. Dinger. Elikkä D-I-I-N-J. Joo. Täällähän lukee vastakappaleessa samalla. Aika viksu sitten. Come on! Tää on nyt sitä vaille, että me voidaan laittaa paikalle se. Elikkä pikkusen vielä niin hitsattiin sitä, ei paljon, mutta niin tehtiin siihen semmoisia, kun mä en tiedä, kun me kirrattiin nämä kaikki kunnolla kiinni, että onko siinä voinut sitten tapahtua, niin sieltä halakeaminen, se avattiin kunnolla, lämmitettiin 200 asteeseen ja sitten hitsattiin. Nyt meillä on sillä mallilla, että meillä on kytkiä kaikki paikallaan, niin me saataisiin tämä laittaa kuule paikalle tuonne ihan tuonne autoon. Ja sitten se on aika kiva juttu, koska sitten me päästään ensimmäistä kertaa kasaan voimasiirtoja kaikki kunnolla ja sitten me päästään tekemään se vaihekepin välitanko, niin kohta pystyy tuolla sisällä nykkiä jo vaihteet. Mutta tämä olisi nyt niin sitä vaille, että saadaan pulta tässä tuohon Samsonakseen päälle, niin sitten siitä tulee hyvä. No niin, mitä sä teet? Mä meillä on Tenasin painelaakeri ja tää on sääjettävä, niin tää on maailman paras keksintö. Mä pystyn tuolta ja mulla on anturit irti sieltä, niin mä katon täältä reiästä, kun mä tein tämmösen asennusluuku, niin mä katon tuonne sisälle, että paljonko siellä on väliä siihen, niin me saadaan sääjettyä se kato sillä lailla hyvistä tuo kytki, että se pelaa hienosti. Niin mä otan kato se oikeaa kohtaa ja sitten mä laitan siihen vaan lukituksen päälle. Ennen joutu silloin, mä muistan joskus, niin Pemarihin aina tekee rosterista semmosia palasia sinne väliin. Nyt otti kiinni. Otetaan napsu takaisin. Tää on niinkö viimeisempi. Onko hitekkiä? Tää on hitekkiä. En tiedä, mitähän tuo lamppu sanoo tälle kameralle, mutta... No sehän sanoo, että voi voi. Katoppa nyt, että siellä olisi... Nyt meillä olisi siellä pikkunen väli.
Näytetäänpä minkälainen tämä on tämä painelaakeri. Eli tätä pystyy tätä korkeutta säätämään suoraan tästä, kun tätä jengataan, niin tässä on tämmöinen jengasysteemi. Niin tää on vaan älyttömän kätevä sitten, kun mä katson tuolla vaan se oikean kohan ja sitten tämmöinen on lukitus. Lukitustilipitappi, niin se vaan laitetaan tuonne ja ruotaan kiinni, niin se on sitten säijätty ja valmis. Ei tarvi pellellä sen kanssa, millä tavalla se tulee. Ja mä oon tehnyt yleisesti ottaen niin tämmöisen aika iso huoltoluukus tänne, että ne pääsee niin käpälällä näin. Ja se on hyvä sitten, kun tarkistaa vähän, että jos kytkimässä jotakin erikoista, niin sinne pääsee näkemään. Vedetään sekin momenttiavaimella kiinni. Hyvää päivää. Tässä piti ottaa nyt sen takia, kaveri. Meillä on tänään ollaan hirviällä tahilla rakennettu autoa eteenpäin ja se on onneksi edistynyt. Mulla ei ole sen takia housuja jalassa, koska mulla oli nuo työhousut jalassa. Niistä kun sulla on nuo housuun taskut, niin sä et mahu kunnolla tänne. Eli vähän on tuo kankku kuitenkin sen verta leviä. Niin. Katsotaan turvavyöt oikealle kohdalle ja kohta kun mä tuun täältä pois, niin mä voin ruveta sitten näyttää, että mitä kaikkia me ollaan saatu aikaiseksi. Eli nyt on tapahtunut. Valitettavasti justiin sitä hommaa, kun sitä on niin kasattu, niin ei ole kuvattu, mutta niin on kuitenkin tapahtunut. Esimerkiksi täältä mä voin näyttää yhden. Niin. Eli kytkin toimii ja vapauttaa. Se on testattu ja kokeiltu. On muuten vähän kaukana tuo. Mun pitää varmaan ottaa penkkiä jopa ehkä lähemmäs jossakin vaiheessa. Tää on vähän tuommoinen huono. Tää olisi muuten kivaa, kun mä tykkään ajaa tosi suorille jaloille. Jarrut toimii mahtavasti, ne on hyvään tuntuiset. Kaasusta meillä on vielä yksi väärä liiti siellä, niin se ei ole paikalla. Käsijarruun, tässä oli lähtiessään 0625 sylinteri. Me päivitettiin se 0.7 ja nyt siitä tuli huomattavasti parempi. Eli tuommoiset isot nelimäntiset satulat, mitkä meillä on, niin se 0625 on periaatteessa liian tehokas sinne. Eli se kaikki niinkö... Miten mä sen nyt selittäisin. Se lähtee vääntyy se koko jarrun runko ja kaikki, mutta sinne ei tarvitse mennä semmoista painemäärää, niin me laitetaan tänne isompi sylinteri, joka antaa enemmän nestettä ja sitten sieltä tulee enemmän niin vastusta. Eli nyt tää on jo niin sillä lailla hyvä, mutta vieläkö isonnetaan vähän sitä sylinteriä, niin sitten sitä tulee tosi hyvä. Vaihekeppi paikallaan, eli vaihelaatikko on paikallaan. Ja nyt mä nousee ylös ja laitetaan vaatteet päälle ja sitten mä näytän lisää. Tää on vähän hankalaa kahtoa tämmöinen rimma. Tästä näkee hyvin. Mäpä pian kaverina. Ei oo remmiä paikalla. Juu, ei oo. Painako? Siitä. Jättää tuon joku kääntää vähän rattia. Juha kääntää. Eikö se pitää toista suunnassa, jos se vetää? Tuolta. Siellä se kääntyy sinne akseliin. Eikö meillä menee säiliö tyhjiin? Ei. Lähtee maali tuossa pian tuossa pennissä, siitä lähtee. Mistä? Ui. Hei, tuleehan täällä jostakin öljyä. Mistä tulee? Se tulee väärästä suunnasta. Aa. No niin. Mutta nyt... eihän meille... Pyöritetäänkö me nyt oikeaan suuntaan tuota? Eikä moottori pyöri näinpä. Joo. Pyörihän se pumppuu. Joo. No ootapa, katsotaanpa nyt, että miten se voi tuota kautta tulla. Onko meillä nämä niin kannas väärinpäin? Eikö voi, että me ollaan idiotteja. Siis se tulee vaan siitä, kun tämä on nyt täältä valunut tänne. Niin kato, sehän tulee näin. Eli ihan oikein, ei meillä ole mitään. Tämä vaan pitää sormilla tukos. Noniin. Niin joo. Eli no panic. Okei. Noniin, nyt jatketaan. Tämä miksi me nyt ajettiin, niin me haluttiin saada, että tuolta linjastosta tulee varmasti nyt kaikki paska pois. Ollaan se putsattu ennen asennusta, mutta me halutaan tietää, että se varmasti on nyt puhas. Niin ajetaanko tuossa suoraan tuota hammastangon paluusta, niin ajettiin nyt tuonne, niin jos siellä on ollut jotakin, niin varmasti on tullut sieltä nyt suuri osa pois. Eiköhän se ole aika hyvä. Kyllä se on. Ei sen ole ainakaan meidän rikki, kyllä siellä sen verran sitä öljyä. On, niin se on. Aika tyhjinä se vielä on. No niin. Otetaanko remeli pois siltä välistä?